Näetkö vai näytätkö? Tämä podcast katsoo takaisin, halusit tai et. Täällä ei sensuroida totuutta, vaan kutsutaan se sisään. Tervetuloa rakas kuulija. Tämä on Syvältä, rohkeuden ja luovuuden pioneeri. Mitä jos kaikki se, mitä meille on opetettu vallasta, rooleista, haluista, onkin ollut vain puolet totuutta? Mikä on se toinen puoli, mihin sä ehkä voit tutustua, mihin sä et ole ehkä vielä tutustunut? Nämä on sellaisia asioita, mitä mä toivon, että tämä jakso tulee sulle vastaamaan tai ehkä herättämään. Ja tämä jakso on toinen osa haastattelujaksoa, minkä mä oon tehnyt ammattidomina ja fetissisisällöntuottaja Miss Evilian kanssa. Jos et ole vielä kuunnellut ensimmäistä osaa, niin mä suosittelen, että tee se ensin ennen kuin hyppäät tämän jakson pariin, vaikka tämä toimii myös itsenäisenä jaksona, mutta ekassa jaksossa intron kohdalla, missä minä spiikkaan teille Eviliasta, niin on myös kuvamateriaalia siitä, että miltä Evilian arki siinä työssä näyttää. Mä oon liittänyt sinne kuvia Eviliasta ja hänen työstä ja studiosta. Tämä jakso kuitenkin on myös videon muodossa, eli haastattelu on tehty Evilian studiolla, joka löytyy Helsingistä, avattu 2025, ja studio kulkee nimellä Studio Bathory. Evilia on 27-vuotias ja aivan superammattilainen siinä, mitä tekee. Mä haluan tässäkin jaksossa kiittää vielä Eviliaa siitä, että mä sain hänet mun vieraaksi tänne Syvältä podcastiin. Tämä keskustelu on ihan mielettömän mieltä ja sydäntä avaava. Evilia on ihan mieletön vallottava persoona ja todellinen ammattilainen siinä, mitä hän tekee. Tässä tokassa jaksossa me mennään entistä syvemmälle Evilian kanssa siihen, että mitä se ammattidominan työ on siellä arjessa, mitä vastuita siihen kuuluu ja mitä siellä sessioiden aikana tai taustalla oikeastaan tapahtuu niin henkisesti kuin myös kehollisesti. Me tullaan keskustelemaan siitä, minkä takia seksityön tekeminen, sen markkinointi ja seksityön tietoisuus, työn edistäminen Suomessa on edelleen ihan superhankalaa, haastavaa, jopa vaikeaa, osittain myös ihan mahdotonta. Ja minkä takia sitä työtä, erityisesti sitä tietoisuustyötä ja valistustyötä pitäisi tehdä enemmän, ja minkä takia erilaisista sanastoista, on se kinkyä tai PDS-maailman sanastoa, minkä takia siitä pitäisi saada enemmän arkisempaa ja laajemmalle yleisölle tutumpaa. Me tullaan käsittelemään sitä esimerkiksi, mitä on fantasian ja fetissin erot. Me tullaan keskustelemaan siitä, miten jokainen meistä voi lähteä tutustumaan sitä meidän omaa kinkypuolta, erilaisten roolien hakemista. Ja mulle henkilökohtaisesti yksi tämän jakson tärkeimmistä aiheista oli nimenomaan se, että me vähän mietitään myös yhteiskunnallisista rakenteista sitä, että minkä takia seksuaalivalistus ja avoimempi puhe BDSM-maailmasta ja seksuaalisuuden monimuotoisuudesta on niin tärkeää ja minkä takia se on niin vaikeaa jotenkin edelleen. Siinä on semmoinen jännä dualismi ja siellä on tosi paljon stigmaa. Evilia hyvin itse asiassa tässä jaksossa käy myös läpi sitä, että minkä takia hänen asiakkaillekin osittain edelleen kulkee semmoinen niin kuin stigma. Eli se, että jos sä olet seksityöntekijän asiakas, niin sä saat siitä yhteiskunnassa vielä aika ison leiman ja stigman otsaan. Evilia tulee jakamaan jonkun verran sitä asiakastyökokemusta, eli me ei tulla käymään läpi yksittäisiä asiakkaita, vaan ihan yleisesti sitä työn tekemistä. Ja jos mä tiivistäisin nämä aiheet, mitä me tullaan tässä jaksossa käymään läpi, niin me aloitetaan siitä, että miten Evilia itse kokee oman toimialansa kollegiaalisuuden, eli minkälaista on tehdä töitä hänen kollegoiden kanssa. Mitä tapahtuu sessioiden jälkeen, eli kun on asiakas, joka on saapunut dominointisessioon, mitä tapahtuu sen jälkeen. Te saatte myös vähän sitä sanastoa siitä, että mitä kaikkea kuuluu siihen sessioon, mitä on femdom, mikä on subspace ja mikä on domdrop. Pääsette tähän maailmaan sisään. Ja sitten tosiaan me puhutaan siitä, että minkälaista on markkinoida seksityötä Suomessa. Ja sitten yksi myös mun suosikkiaihe tästä jaksosta on se, että milloin esimerkiksi pariskunnan kannattaa maksaa siitä, että ottaa kolmannen osapuolen. Eli olen itsekin huomannut omassa lähipiirissäni, että on paljon pariskuntia, jotka etsii sitä kolmatta osapuolta
erilaisiin sessioihin, niin mikä on se hetki, kun siitä kannattaa maksaa. Ja sitten me puhutaan myös häpeästä jonkin verran. Se tulee ehkä vähän eri termeillä, eri kautta, mutta mikä se on, miksi se häpeä edelleen saattaa estää meitä toteuttamasta itseämme sitä omaa kinkypuolta, niitä omia BDS-maailman fetissejä ja fantasioita. Tämä jakso on sulle, jos erityisesti sua kiinnostaa dominantyön psykologinen puoli, henkinen puoli, mitä kaikkea siihen liittyy, ja se, että mitä kaikkea pinnan alla tapahtuu. Ja jos sä oot avoin sille, että me käydään keskustelua, mitä kaikkea seksityö on ja mitä kaikkea siihen liittyy Suomessa, ja tämä on myös sulle, rakas kuulija, jos sä haluat vapautua niistä rajoista, joita ehkä nimenomaan tämä meidän kulttuuri, häpeä ja oma pelko on sulle asettanut. Tässä jaksossa me siis puhutaan siitä, mitä kaikkea jokainen meistä voi oppia seksityöstä, miten iso merkitys seksityöllä on ja voi olla. Ja ennen kaikkea tietenkin mä olen innoissani siitä, että tämän jakson kautta sä pääset tutustumaan Evilian tarinaan, joka on ihan huikea ja mä tiedän, että sä haluat kuulla tämän. Tervetuloa mukaan, tää on syvältä. Miten sä koet sun oman toimialan kollegiaalisuuden? Siis aivan ihana. Mähän elän kunnon semmosessa kinkyrakkauskuplassa, missä niinku mikään ei ole huonosti. Sitten heti kun vähänkin poistuu sieltä kuplasta, niin muistaa sitten, että ai niin, kaikki ei ajattelekaan samalla tavalla. Et se on mulle tosi tärkeää, koska mulla on ollut aina ehkä semmoista tunnetta, että mä en kuulu joukkoon. Niin kuin usein, ehkä niin kuin jo oman tyylinkin perusteella. Niin se, että mä en haluaisi ajatella sitä mun niin kuin työstä tällä hetkellä. Että totta kai ollaanhan me ihan yhteiskunnan pohjasakkaa ja kaikkea muutakin, mitä niin kuin ihmiset saattaa kuvitella. Mutta sitten kun meillä on toisemme, niin se on se, mikä on niin kuin kaikista tärkein. Ja mä rakastan sitä, että mä voin niin kuin avautua mun kollegoille asioista, missä kukaan niin kuin skeneen kuulumaton ei sitten niin kuin ymmärrä. Että jos mulla tulee session jälkeen vaikka droppi, niin jos ei sitä niin kuin hirveän usein niin kuin mistään muista töistä saata tulla tollaisia tunnetiloja, niin sitten se, että kun voi jollekin kollegalle avata sitä, niin se on niin kuin tosi tärkeää. Ja tää oli yhtenä niin kuin mun omana pohdintana, että mulla on ehkä itsellä kokemus oman seksuaalipuoleni kanssa siitä niin kuin subin roolista ja tavallaan, että mitä se siinä on, mutta niin kuin sit sun työn puolesta just toi droppi tai se henkinen puoli, koska sun pitää olla ihan super läsnä myös. Joo, mä valmistelen mun arjen sellaiseksi, että mä en joudu kiirehtimään liikaa. Tää ei ole niinku rahallisesti kaikista fiksuinta, mutta tää toimii mulle, että mä en esimerkiksi suostu ottamaan useampaa sessiota samalle päivälle, koska mulla saattaa tulla niitä droppeja, varsinkin kun mä teen asioita, mitä mä oikeasti rakastan, ja kun mä teen niitä silleen, että mä saan niistä itse nautintoa, niin silloinhan ne dropit tulee aika helposti. Totta kai siinä pystyy tavallaan etäännyttää itsensä siitä tunteesta siinä hetkessä, kun hoivataan sitä alistettavaa tyyppiä. Että en mä anna koskaan mun niinku subin nähdä sitä, koska se ei kuulu siihen vastikkeelliseen niinku, sessioon. Niin. Et se ei ole mun asiakkaan tehtävä huolehtia mun jälkihoidosta, vaan se on mun oma tehtävä siinä vaiheessa. Eri asia sitten niin kuin oman elämän sessioinnissa niin kuin vapaa-ajalla. Mutta mulla tulee dom-droppeja aika usein. Mä osaan tunnistaa, että minkä tyyppisistä sessioista niitä tulee useiten, mutta sekin riippuu tosi paljon. Mutta mä pystyn rytmittämään sen mun arjen silleen, että mulla jää aikaa huolehtia siitä omasta hyvinvoinnista ja annan aikaa sille, että jos se droppi tulee, niin mä niin kun hoidan sen ja siihen on omat keinonsa onneksi olemassa. Ja dropista ylipäänsä, miten sä kuvailisit sen, niin kun, jos joku ei saa kiinni, mitä tarkoittaa session jälkeinen droppi? No droppeja voi tulla varmaan siis muistakin mistä tahansa, mutta mulla niitä tulee sessioissa. Joskus on tullut kuvauksi, jos on ollut joku oikein intensiivinen ja semmoinen niin kuin nautinnollinen kuvauspäivä, niin sit saattaa tulla semmoisia droppeja. Et yleensä kun sessiossa on semmosessa niin kuin, vähän niin kuin pöhnässä ja oikein silleen niin kuin, mä nyt ehkä vähemmän kuin se alistettava, mutta kuitenkin semmosessa niin kuin, että se on semmoinen huuma,
Joo. Ja sitten kun se huuma loppuu, niin se tuntuu siltä, että sun maailma niin kuin kaatuu. Ja tietysti dropit näyttäytyy aina eri tavalla ja jokaisella ihmisellä myös eri tavalla. Mutta mulla se on semmoinen niin kuin tyhjä tunne. Ja sit mun täytyy käsitellä sitä. Joo. Et mulla on tapoja, miten käsitellä sitä itse, mutta yleensä paras tapa on soittaa kollegalle. Mulla oli siis toissapäivänä, mulla tuli siis aivan hirveä droppi. Ja mä tiesin sen, että tää sessio on semmoinen, että tästä se tulee varmaankin. Niin mä jotenkin varauduin siihen, että niin kun laittelin kollegalle viestiä, että nyt saattaa olla semmoinen, että pitäisi soitella. Kun sitten mä helposti saatan lamaantua, niin kun, että mä en pääse enää ylös ja mä en niin kun jotenkin pysty toimimaan silleen, että semmoiset niin kun, vaikka puheen tuottaminen saattaa olla aika hankalaa hetkeä. Joo. Mutta sen onneksi mä pystyn ajoittamaan siihen, että hoidetaan se tilanne silleen, että kun asiakkaalla on ihana lähteä pois ja ollaan hoidettu hänen aftercare hyvin ja sitten sen jälkeen mä oon silleen, että okei, nyt mä annan tämän oman niin kun, tunneryöpyn tulla täältä. Joo. Ja aftercare lyhyesti sanottuna. No siis sekin on jälkihoitoa. Hoito. Hoidetaan se toinen siihen pisteeseen, että se ei ole ihan missään, usein vaikka jos on päätynyt subspaceen tai muuten vaan, miten mä nyt avaan subspaceen, Niin. siis jos session aikainen mielentila. Niin, sä oot semmosessa niin kuin, ihan kuin sä olisit humalassa, semmosessa niin kuin hyvin sekavassa tilassa helposti session aikana. Ja sitten kun se laukeaa ja raukeaa ja session jälkeen, niin en mä voi päästää toista ihmistä ulos täältä. Mäkin teen siis aika rajuja juttuja usein ja silleen tosi fyysisiä myös sille alistettavalle. Niin mun omatunto ei kestä sitä, että mä vaan potkasisin toisen pihalle. Että semmoisiakin tapauksia on, mutta ne on sovittuja. Mutta lähinnä mä haluan aina, että käydään ihan pientä keskustelua. Mä huomaan, että se toinen osaa tuottaa puhetta edes jotenkin. Ja sitten se välillä voi olla sitä, että ollaan lähekkäin, mä silittelen. Välillä se voi olla sitä, että jutellaan vaan jostain ihan muusta. Että pääsee vähän niin kuin maadottamaan itsensä takaisin siihen tilanteeseen, että okei, mä poistun nyt tonne vilkkaalle kadulle ja lähden ajamaan autoa. Ja niin kuin siis silleen, että mä tiedän, että se toinen ihminen on kunnossa. Joo. Että droppien käsittely on tosi niin kuin tapauskohtaista yleensä. Mutta aika hyvin niissä niin kuin pystyy sitten jotenkin huomaa, että mikä toimii kenellekin kaikista parhaiten. Ja kuulostaa aika eettiseltä tavalta toimia. Joo. Että silleen kun miettii, niin tää on tosi silleen raskasta tää työ, koska pitää olla tosi paljon sellaista ihmistuntemusta, mitä ei tavallaan ehkä hirveän monella muulla alalla ole. Ja ei ihan koulussa opeteta. Ei. Ja sitten varsinkin, että mä en nyt yleistä, mutta mä yleistän vähän, niin usein miehet, jotka on ehkä semmoisia, joilla on opetettu se, että he ei saa tuntea niin vahvasti, niin varsinkin miehille se, että mun täytyy tunnistaa se tunnetila, että hei, tää vaikuttaisi nyt siltä, että tässä on nyt dropista kyse. Joo. Niin se ei välttämättä näyttäydy mitenkään, että hän saattaa kuitenkin olla hyvin silleen niin kuin normaali, mutta sitten se saattaa purkaantua missä tahansa vaiheessa. Ja mä mieluummin annan sen purkaantua silloin, kun hän on vielä tässä mun kanssa, kuin siinä vaiheessa, kun hän on autoratissa matkalla kotiin. Jep. Niin se ei ole eettistä vaan päästää tosta vaan lähtemään. Että niin, on niitäkin tyyppejä, kenen kanssa sitten ollaan sovittu, mutta ne on semmoisia, kenet sitten tuntee ja tietää, että heillä on omat tavat käsitellä. Ja tämä liittyy myös siihen turvallisen tilan luomiseen. Kyllä. Tosi turvaton olo saattaa olla helposti mun kanssa silloin, kun sessioidaan, mutta se turvallisuus on niin kuin kaiken A ja O kuitenkin. Ja se, että jos mä teen rajuja juttuja ja pelottavia juttuja ja kivuliaita juttuja, niin mä haluan antaa semmoisen palan sitä lempeyttä sen jälkeen, että se toinen ihminen ei ajattele, että minä olen joku ihmishirviö, joka vain on niin kuin itsekkäistä syistä sadisti, vaan mä haluan, että sieltä näkyy myös se lempeys, että mä olen semmoinen välittävä sadisti. Voi toi kuulostaa hyvältä. Kuulostaa sieltä teepaita-sloganilta. Kyllä. Pitäisi varmaan teettää. Käykö sulla naisia? Mä muistelin, että mä johonkin kirjoitin itselleni ylös, että sä jopa toivoit, että naiset kävis enemmän. Joo, mulla käy onneksi siis kaikista sukupuolista tyyppejä, mutta onhan se niin kuin geneerisesti useimmin niin kuin miehiä.
Mutta onneksi käy myös naisia ja mun sukupuolisia. Se on, tykkään siitä, että pystyy niinku laajasti. Silleen, ei se nyt niinku hirveästi mihinkään vaikuta, mutta on se jotenkin aina ihana. Niin. Niin. Saisi käydä enemmänkin, mutta mä ymmärrän, että ehkä monella naisella saattaa olla siviilielämässä helpompi löytää sellaista seuraa niin kuin fetissien toteuttamiseen. Aivan totta. Että sit sitä ei tarvii miettiä, että se olisi niin kuin se vastikkeellinen, olisi se ensimmäinen vaihtoehto. Joo. Sitten ehkä yleensä ajatellaan, että semmoinen alistuvaisuus ja haavoittuvaisuuden näyttäminen olisi jotenkin feminiininen piirre tai usein assosioitaisiin naiseuteen. Mutta sitten just jos mies haluaa kokea tällaisia tunteita, niin sitä ei ole jotenkin yhteiskunnallisesti niin hyväksyttävää, joka on siis tosi harmi. Se on ihan superiso harmi. On, mutta mä uskon, että siihenkin niin maailma pikkuhiljaa muuttuu. Ja siksi onneksi on palveluntarjoajia, joiden kanssa pystyy sukupuolesta riippumatta niin silleen ilman tuomitsemista ja ilman ennakkoluuloja ja hyvin turvallisesti kokeilemaan niitä asioita, mitkä on mietityttänyt. Ja mä toivoisin miehille just sitä sellaista vapautumista siihen tunnepuoleen. No niin. Et se on jotenkin, mä oon siis lanseeraamassa tällaista konseptia, että mä suljen sut niin kuin häkkiin ja sit mä pussaan ja halaan sut ja paijaan sut siihen pisteeseen, että sä alat itkemään. Ihanaa. Turvallisessa tilassa. Ihanaa, kyllä. Tällaista tarvitaan. Niin. En mä tiedä siis, ehkä se just tosiaan niin kuin Suomessa on vielä jotenkin semmoinen korostunut. Niin, suomalaisuuteen usein kuuluu se, että se olisi jotenkin heikkous. Joo, niin tää sä näytät niitä tunteita. Et mä en tajua miksi, koska siis ei ole mitään niin jotenkin arvostettavaa ja upeata ja niin kuin tunnekypsää kuin se, että sä niin kuin näytät, että sä voit itkeä tai sä näytät, että sua harmittaa tai pelottaa tai niin kuin, että sä näytät ne tunteet sellaisina, etkä niin kuin sysää niitä minnekään. Mitä muita sellaisia henkisiä puolia, tai mitä sä ajattelet, että tuollaisessa hyvässä dom-sub-suhteessa on niin kuin otettava huomioon henkisellä tasolla? Varmaan ne lähtökohdat, että mistä ne fantasioiden, niin kuin, tai mistä ne fantasiat lähtee alun perin. Koska mä erikoistun ehkä enemmän sinne ääripää, niin kuin rajumpiin juttuihin yleensä. Jos toivotaan jotain tosi rajua asiaa, niin mä haluan tietää, että miksi. Että mistä se tulee se toive. Koska sitten on niitä, jotka, mä siis tiedän, että mä oon itse tehnyt tätä. Mä en tiedä, puhuinkohan mä siinä meidän podcastissa tästä. Mä oon siis joskus käyttänyt itse sitä, että mä haluan alistua vaan silleen, että se on ollut mulle semmoista itsetuhon tavallaan. Se on ollut itsetuhon muoto. Niin mä en halua ikinä tehdä sitä jollekin, joka ajattelisi samalla tavalla, koska ne on niitä asioita, mitkä on jättänyt mulle tosi pahoja traumoja, niin kuin siitä, että mä oon vaikka halunnut, että mua sattuu, vaan sen takia, että mulla on paha olla. Joo. Niin mä en halua lähteä sellaisesta lähtökohdasta niin kuin luomaan sitä sessioa. Et mä haluan, että jos se toinen haluaa ja toivoo, että sitä satutetaan, niin silloin kuitenkin niin kuin oikea mentaliteetti siellä taustalla. Ja aika hyvin sen niin kuin pääsee jotenkin skauttaamaan myös silleen, että huomaa, että mistä lähtökohdista ne on, ne toiveet tullut. Ja musta tuntuu, että sulle on varmasti kehittynyt joku semmoinen 6. aisti ihmisten. Tiedätkö sellainen, joku vaan istuu tuossa hetkeen, niin sit sä katot sitä vähän aikaa, ja se ehkä sanoo pari sanaa, että okei. Joo, kyllä tässä Tein rohkean oletuksen. Saa olettaa, joo, siis ihan tottahan se on. Usein sitä oppii niin kuin tuntemaan vähän erilaisilla leveleillä niitä ihmisiä. Ja myöskin sitten semmoinen ihan tähän työhön liittyvä perusrunkkaritutka kehittyy, että kun on paljon niitä, jotka haluaa vain jakaa fantasioitaan ilman, että haluaisi sitten vaikka tulla sessioon, tai haluaa puhua mulle OnlyFansissa asioista, mihin he ei oikeastaan halua vastausta, että he tarvii vaan jonkun kanavan, mihin niinku purkaa. Joo. Niin semmoisia oppii myös tunnistaa, että miten tässä tilanteessa kuuluisi niinku reagoida. Kun sulle tulee asiakkaaksi, niin teillä on niin alkukartoitus tai näin, niin niissä yhteyksissä esimerkiksi. Joo, kyllä. Siis mun sessionhan on niin kuin aika vaikea päästä silleen loppupeleissä, että mulla on tosi iso kynnys siihen, että mä edes vastaan viestiin, jos sitä ei ole kirjoitettu kunnolla, jos mun nimi on kirjoitettu väärin, jos niin kuin, ei puhuta kunnioittavasti tai jos puhutaan liian jotenkin
fantasioiden. Joo. Et siinä on tosi paljon, mä oon siis tehnyt mun nettisivuille sellaiset ohjeetkin, että miten mulle voi laittaa viestiä. Ihana ihmiset, käykää lukemassa ohjeet. Se on mutta kyllä mä ymmärrän siis, jotkut ei osaa kirjallisesti ilmaista itteensä, niin semmoiset ohjeet saattaa olla hyvä semmoinen niinku pohja, mistä lähtee liikenteeseen. Varsinkin just, jos on ensikertalainen sessioidin parissa. Mutta jo se, että osaa kirjoittaa semmoisen niinku asiallisen ja kunnioittavan viestin, niin se on se ensimmäinen vaihe. Sen jälkeen mä vastaan jollain tavalla sitten siihen ja annan semmoisen ennakkotietolomakkeen täytettäväksi. Se on semmoinen 4-sivuinen tylsä dokumentti, joidenkin mielestä tosi seksikästä täyttää niitä. Mä meinasin just, että eikö toi voisi olla ihan hyvä jokaiselle myös niin kuin ajatuksen tasolla? No niin. Siinä täytetään siis kaikki, mitä siihen sessioon saa tehdä tai ei saa tehdä. Ja siinä pystyy kartoittamaan niitä toiveita ja nimenomaan ilmaistaan niistä rajoista. Ja sitten siinä käydään semmoisia niinku perusjuttuja läpi myös, että onko jotain, mitä mun pitää huomioida niinku tästä. Tämän jälkeen vielä käydään lisää viestikeskustelua, jonka jälkeen puhutaan puhelimessa. Ja sitten pääsee sessioon. Et se on aika pitkä prosessi. Mutta koska se on mulle hyvin tärkeä osa sitä, että jos ei ihminen ole valmis näkemään sitä vaivaa, niin sitten se ei ansaitse tulla mun sessioon. Että mä oon näin kokenut. Mut mun mielestä kuulostaa aika yksioikoiselta. No on se joo. Tai siis selkeältä. Niin. Ja sitten ainakaan niinku, koska siis tietysti Suomen mainostuslait ja kaikki tämmöiset seksityöhön liittyen, niin nehän on ihan kehnot. Niin monet saattaa luulla, että mä tarjoan ihan erilaisia palveluita. Ihan sekin jo. Että käy nyt ihan hyvin selkeästi selväksi, että muuhun ei saa koskea. Ja käy hyvin selkeästi selväksi, että tänne tullaan silleen näin, eikä silleen niin kuin jotenkin tälleen. Karmeista. Niin. Että se on mulla on niin kuin hyvin paljon sellaisia tiettyjä juttuja, mitä mä vaadin siltä toiselta. Joo. No siis mä itse kävin shibari-sidottavana, se oli maksullinen sessio, niin mä sain siinäkin, tuli ohjeet sitten, olikohan se vahvistus, se oli ennen jopa vahvistusta, että tähän ei kuulu seksuaalisia palveluita ja siinä oli hyvin selkeästi niin kun laitettu tietyt asiat, jolla myös vältytään väärinymmärryksiltä tai just näin. Tilanteelta, mitä ei edes tarvitse syntyä. Just näin, ja siis toi on mun mielestä tosi tärkeää niin kuin ilmaista noista, koska siinä vaiheessa se palvelun tarjoaja kertoo omat rajansa jo hyvin selkeästi. Ja mä ymmärrän, että ihmiset innokkaana saattaa lukea asioita vaan, mitä ne haluaa lukea. Ja sitten se, että mitä enemmän sä korostat sitä, että mitä mä en tee ja mitä mä teen, niin se selkeyttää sille niin kuin session tulijalle myös sitä niin kuin ajatusmaailmaa. Kyllä. Koska sitten on tietysti niitä vaikka shibarisitoja, joiden palveluihin kuuluu myös niin kuin seksipalvelut. Ja sitten on niitä dominoita, jotka tekee enemmän kuin minä. Ja se ei ole yhtään niin kuin huonompi tai parempi juttu. Että se on vaan, että jokainen tekee tavallaan ja sitten kun jokainen ilmaisee ne omat rajat selkeästi, niin sitten se ei ole sille asiakkaalle niin kuin väärin ymmärretty se tilanne. Tietää mitä ostaa, minkälaista palvelua haluaa, mitä on tarjolla. Toi markkinoiminen on siinä, mä oon naurannut sitä, että jotenkin mun markkinoijan ura on ollut semmoinen pyhä mahdottomuus päivästä numero 1, koska se oli ensin alkoholi, mistä ei saanut sanoa yhtään mitään. Joo. Sitten mä siirryin terveystuotepuolelle, mistä ei myöskään saa sanoa yhtään mitään. Joo. Ja nyt niin luontevasti mä lähden tekemään podcastia, missä mun vieraista mun on hyvin vaikea sanoa ehkä ihan niin kuin koko kirjavuudessaan. Kyllä. Ja siinä osaamistaustassaan mitään. Mutta sun on tosiaan aika haastava mainostaa sun palveluita. Onhan se, joo, kyllä. Hyvin, mutta nauroin tolle sun, koska siis ei ainakaan sit liian helppoa, eikä tylsäksi. Mutta osaan kiertoilmaisuja. Juu, niitä pitää opetella, kyllä. Joo, itsekin, kyllä. Että mulla ehkä on semmoinen vähän hassu sekoitus nyt, jos puhutaan, no oikeastaan kummastakin, mutta lähinnä jos keskittyy vaikka sinne sessiopuoleen, niin mulla on semmoinen hassu sekoitus ihmisiä, jotka on päätynyt somen kautta tulemaan sessioon. Sitten on tämmöisiä sivustoja, missä palveluntarjoajat mainostaa palveluitaan silleen kiertoilmaisuin, niin jotkut tulee sieltä. Ne on yleensä vähän vanhempia, jotka tulee sieltä. Ja sitten ne vähän nuoremmat tulee vaikka OnlyFansin kautta tai Instagramin kautta tai Xn kautta tai jonkun muun some-alustan tai pornosivuston kautta, niin kun sit päätyy ottamaan muhun yhteyttä. Että on niin periaatteessa eri tapoja niin kuin miten päätyä, mutta sitten koska kaikkialla pitää käyttää vähän kiertoilmaisuja,
jo pelkästään niin kuin seksityön markkinointilakien takia ja alustojen omien rajoitusten takia, niin ei ole varmasti helppoa sille asiakkaalle niin kuin tajuta. Että voisi kuvitella, että okei, mulla on aika selkeät nettisivut, mutta jos mulla ei olisi niitä, niin en tiedä, tajuisiko ihmiset, mitä mä teen. Tämäpä. Koska silleen, että jos sitä ei saa missään suoraan kertoa, paitsi ehkä tälleen puhuttuna podcastissa, mutta niin kun, että sitä ei saa missään kertoa vaikka, että mitä oikeasti tapahtuu sessioissa, niin on se vähän jotenkin harhaanjohtavaa. Kyllä mä ymmärrän, että asiakkaat saattaa niin kuin sekaantua siitä, jos ei sitten vaikka käy siellä nettisivuilla lukemassa. Kyllä. Ja sitten mä koen, että tässä jää myös semmoista niin kuin ihan tietotyön tekeminen on haastavaa. Tai tietoisuuden lisääminen. On, koska nämä aiheet on niin jotenkin, siis en tiedä, siis niin sysätään kaikki tietoisuus pois, jos puhutaan vaikka, että somessa voisi valistaa kinkyydestä, niin ei voi. Tai voi, mutta se on tosi vaikeaa. Se on tosi vaikeaa. Ja sitten siinä mun mielestä tulee se haaste, ja myös yksi syy, minkä takia päädyin tämän podcastin pariin, koska mä oon vähän kypsä siihen, että mun pitää niinku arvailla, että niinku, no mitähän toi nyt oikeasti tarkoittaa. Ja se, että mä saisin niinku konkreettisesti niinku tietoa ja turvallisista, järkevistä lähteistä. Kyllä. Niin se on tosi vaikea. Joo, voin uskoa siis joku lähdekritiikki vielä, kun puhutaan kryptisesti kiertoilmaisuin, niin tosi vaikeaa. Ja sitten musta tuntuu, että kun sanon sanan BDSM, niin siitä tulee ensimmäisenä mieleen niin kuin jotenkin sellaiset, että kaikki on vaan jotenkin jotain tosi absurdia. Ja okei, mun käsitys absurdista, tai mitä se on ollut tässä parin vuoden aikaan laajentunut aika paljon itselläkin. Kyllä. Mutta siihen on auttanut nimenomaan, herra jesta, se, että mä oon tavannut erilaisia ihmisiä. Mä oon päässyt keskustelemaan asioista niiden oikeilla nimillä. Jep. Mä oon nähnyt kuvastoa. Ja mulla on ollut ihmisiä, jotka on turvallisia ihmisiä, kenen kanssa on päässyt tutkimaan erilaisia aiheita. Tää on jotenkin semmoinen, miten minä saan tämän maailmaan? Niin pitäisi olla sellaista niin kuin valistavaa sisältöä enemmän ja jotenkin helposti löydettävässä muodossa. Että totta kai on netin syövereissä kaiken maailman tietoa, mutta kun sitä pitää osata etsiä, niin se on tosi vaikea, niin kuin, että kun se olisi ihanaa, että tällaisia juttuja esimerkiksi, niin kuin sinä teet, niin se auttaa aina. Ja sitten semmoinen tietynlainen, te olette puhunut stigmasta, tavallaan, mitä liittyy siihen työhön, mitä te teette, niin mä raivostun kaikista tabuista ja stigmoista, mutta mä nyt oon ollut tämmönen barrikaadi-ihminen, se on Kyllä. joku mun oma elämäntarina, niin sit se on silleen, että ei haittaa, mennään vaan. Niin mä toivoisin sellaista asennetta ihmisiltä, ja taas jälleen kerran yksi syy, miksi niin halusin sutkin vieraaksi, että saa sitä tietoa ja sä kerrot omin sanoin, mitä sinä teet, eikä se, että joku muu kertoo sun puolesta, Kyllä. mitä sinä teet. Joo, ja sitten kun se on ihan jokaisella tekijällä eri juttu, että mä en edusta jokaista dominaa ja mä en edusta jokaista pornontekijää, enkä jokaista kinkyä, vaan että kun niitä tarinoita löytyy niin monta kuin niitä tekijöitä, niin se on tosi semmoinen laaja käsite, että mitä enemmän saa sitä niin kuin, erilaisuutta näkyviin, niin sitä enemmän ihmiset ehkä saa sen kuvan, että okei, ehkä vaikka tämmöinen BDSM-palveluita tarjoava tyyppi yleisesti, niin se voi olla muutakin kuin vaan se semmoinen textbook-domina, jota ajatellaan. Kyllä. Niin se, hyvin sanottu sillä tavalla, että se kuvasto on aika kapea, mitä on. Jep. Mutta vaikeahan sitä on myös, niin kuin miten mä saan sitä, tai miten sitä saa sitten enemmän esille. No pikkuhiljaa koko ajan. Niin. Ja siis onhan tämä niinku, kinkyys ja varsinkin seksityöhön liitetty kinkyys, niin siis onhan se, mä ymmärrän, se on niin tabuvea Suomessa, että monethan, jotka näitä palveluita tarjoaa, niin ei tulisi tälleen omalla naamalla puhumaan johonkin podcastiin tai muutenkaan niin kuin markkinoisi silleen avoimesti. Koska se stigma ulottuu sinne asti. Että jos mä haluaisin olla tämän uran jälkeen vaikka poliitikko tai jossain niin kuin virastotyössä, niin mä en välttämättä voisi. Ihan vaan, koska tämä on nyt internetissä, mitä mä olen tehnyt. Mä olen tehnyt semmoisen tietoisen valinnan siinä, että mä olen tehnyt tätä niin kuin omilla kasvoilla. Se on myös semmoinen, että kaikkia töitä
ei voi tehdä tolleen salaisesti tai niin kuin julkisesti, että se on niin kuin hyväkin, että siinä on se valinta. Onko sulla ehkä joku semmoinen toimiala tai joku asia, mitä sä haluaisit vielä vallottaa? No onhan niitä haaveita, kaiken näköisiä. En mä oikein tiedä. Tää on ehkä siis aika unelmaa, mitä mä teen. Et tietysti koko ajan sitä vaan niin kuin isommalla skaalalla haluaa tehdä, että kun tää on tosiaan vähän tämmönen, että Suomessa on palveluntarjoajia, mutta niistä ei tiedetä niin paljon, koska sitä tietoa ei just löydä niin helposti ja niitä ihmisiä ei löydä helposti. Ehkä mun toive on vaan tulla ihmisten tietoisuuteen ehkä enemmän, että mä en ole vaan semmoinen pelottava gootti netissä, vaan että mä olen ihan oikea ihminen ja niin kuin mun kanssa on ihan turvallista kuitenkin olla. Niin se on ehkä semmoinen, niin kuin mitä haluaa lähtökohtaisesti silleen korostaa. Mutta on niitä muitakin semmoisia aluevaltaushaaveita. Yhtä niistä pääsee toteuttaa tämän vuoden aikana, mutta mä en voi puhua siitä mitään. Jäämme odottamaan. Joo, mutta siis sellaisia niin kuin, periaatteessa, että mitä isommin pystyy tekemään tätä työtä, niin sen parempi. Että en mä tältä alalta mihinkään ajatellut lähteä, mutta lähinnä sen, että pystyy niin kuin tekemään sellaisia juttuja, mitä siellä maailmalla tehdään ja Suomessa ei vielä niin kuin ole. Ja mitä sellaisia asioita esimerkiksi? No vaikka jos puhutaan pornosta, niin siihen, että miten ammattimaista pornoa pystyy tekemään. Niin kuin se vaikuttaa tosi paljon, että millaisia ihmisiä löytää mukaan, koska sitten kun itse tekee, niin siinä on aika rajatut resurssit. Mutta siihen liittyvä yksi projekti tulee ainakin ja muutamia muita on niin kuin puheilla, että saa tehtyä semmoista niin kuin, vielä ammattimaisempaa pornoa kuin mitä nytten. Se on ainakin sellainen haave. Joo, en mä tiedä. Mä oon iloinen täällä mun studiolla. Täällä on kivaa. Jossain vaiheessa mä ajattelin lähteä reissaamaan Suomessa ja ehkä maailmalla tekemään sessioita ja kuvauksia. Mutta en mä tiedä milloin. Semmoinen Miss Evilia-kiertue. Joo, me ollaan puhuttu tästä yhden kollegan kanssa, että lähtisi semmoiselle Suomen kiertueelle ensin ja sitten sen jälkeen Eurooppaan jonnekin. Mutta ne on tietysti semmoisia, että pitää vaan keksiä aikaa ja löytää ne paikat, missä käydä ja tyypit, kenen kanssa tehdä. Jep. Kun mä näen tuossa toimialassa niin paljon siis semmoista potentiaalia, mikä just pitäisi saada isomman niin kuin kansantietoisuuteen, koska mä koen myös niin kuin sun työn tosi isona osana seksuaalikasvatusta. Onhan se. Ja siis mikä turvallisempi tapa lähteä niin kuin niitä omia fetissejä tai mieltymyksiä niin kuin käymään läpi kuin ammattilaisen kanssa. Joku ihminen, joka oikeasti tietää, mitä se tekee. Kun sit se, että miten mä oon vaikka tutustunut mun mieltymyksiin, ei ole todellakaan mikään turvallinen tapa. Niin kuin, paljon parempi on käydä ammattilaisella. Niin kuin, se jotenkin, siitä pitäisi poistaa kanssa se niin kuin stigma asiakkuudesta. Joo, jep. Et ehkä puhua enemmän siitä, että miten ok se on. Että et sä niin kuin saa parasta tulosta, jos sä leikkaat omat hiukseskaan. Että niin kuin silleen, että jos sä meet ammattilaiselle, niin se jälki on ammattimaista. Ja sitten sä saat sen kokemuksen. Kyllä. Että se on se ammattilainen, joka on tehnyt sen. Kyllä. Ja mä jossain kohtaa törmäsin, se oli hirveän hyvin kirjoitettu, nyt en taas muista missä, mutta pointtina siinä oli se, että kun on itsekin törmännyt siihen, että pariskunnat etsii tosi paljon kolmatta osapuolta, niin miksi ihmeessä sinä et käyttäisi siihen seksityöntekijää? Jep. Koska ensinkin semmoisen, niin kun katsoo omaa lähipiiriä, niin se on aika vaikea löytää sitä kolmatta osapuolta niin, että kaikki kemiat kohtaa ja niin kuin just tavallaan sellainen, että mitä kaikkea siinä voi tehdä. Mitä aiemmin mainitsin, että kun ei ole itsellä välttämättä sitä kirjastoa, että mitä kaikkea. Joo, että totta kai voit katsoa pornoista ja sä voit katsoa erilaisista fetissialustoilta kaikenlaista, mutta jos sulla on se kolmas osapuoli, joka osaa ohjata tilannetta, se osaa lukea erilaisia ihmisiä, Jep. niin tulisiko siitäkin kokemuksesta aika paljon mukavampi, vaikka alkuun? Niin ja sit sun ei tarvii miettiä semmosia niinku, no siis mitä normaalisti ihmissuhteessa saattaa olla haasteita. Sun ei tarvii miettiä siis silleen, että pitääkö mun nyt miellyttää toista ihmistä tosi paljon, koska sen työ on miellyttää sua siinä tilanteessa tavalla tai toisella. Niin siitä niinku jätetään pois se semmonen, että apua, ihastuukohan toi muhun nyt. Niin, tai niinku kyllä. tommoset jutut. Joo. Kun se on niin kasuaalia, se on niin vaivatonta ja se on semmoista helppoa,
niin kuin tapaa käsitellä näitä juttuja. Et monissa siis eri seksityön sektoreissa. Mutta joo, toihan on siis niinku semmoinen asia, mitä kannattaa. Ja siis silleen, että mullakin on käynyt sessioissa niitä pariskuntia, jotka haluaa opetella, että toinen dominoi toista. Kyllä. Minähän opetan. Kyllä. Niin silleen, se on itselle kanssa semmoista niinku mielekästä juttua. Joo. Että, koska siis mikä parempi kuin opetella ammattilaiselta. Kyllä. Ja sitten ei tarvitse ottaa klausuleita, niin kuin, että älä kokeile kotona. Niin, just kun näin. olet ensin kokeillut täällä, niin Just mene ja näin. kokeile kotona Just sen näin. jälkeen. Kyllä, ja siis löytyyhän just tietoa internetistä, totta kai. Mutta se on ihan eri asia, kun sä pääset niinku hands-on tekemään sen. Onhan se nyt aika paljon kuumempi kuin joku googlettaminen. Siis silleen on. kokemuksena. Et silleen. Ja siinä se ihmiskontakti. Siis se, että sulla on myös mahdollisuus kysyä just niin kuin sun tilanteeseen liittyviä asioita. Niinpä. Et se on vähän sama kuin jos sä käyt netistä etsimässä tietoa seksuaalisuudesta versus, että sä menet seksuaaliterapeutille. Niin onhan siinä niinku tosi iso ero. On. Et koska silloin se niin kun räätälöidään sulle se apu ja se tilanne rakennetaan sun tarpeiden mukaan. Ja sama homma tässä. Loppupuolelle vielä mä silti sinne sun mielikuvituksen maailmaan. Mennään vain. Mistä sä ammennat ideoita? Niin sun sessioihin kuin sitten sisältöihin. Jotenkin niin kuin tää, että onko niin kuin sellainen ulkoinen kovalevy, mihin niin kuin... Ei, mä oon vaan ihan tosi pervo. Siis mulla on tosi kummallinen mielikuvitus. Mä ammennan tosi paljon tietoa siis mun ympäriltä. Ja sit mä keksin ihan kummallisia asioita, mitä mä sit pystyn käyttämään erilaisissa konteksteissa. Et mä teen aika paljon sellaista taustatyötä, siis, joka on siis silleen, että mä katson paljon pornoa ja niin kun, opettelen paljon asioita. Ja jos mä en tiedä jotain juttua, niin mua kiinnostaa se hirveästi, että mä niin kun tykkään kouluttaa itseään ja oppia muilta. Ja silleen, no ehkä sitä semmoista kieroa mielikuvitusta ei nyt voisi silleen keneltäkään ehkä oppia, että se tulee jostain tuolta. Upeana omana ominaisuutena. Joo, pään syövereistä se jotenkin vaan herää, mutta sekin mun kaikki oikeastaan sessioiden kummallisimmat asiat liittyy siihen, että mä käyn sen toisen ihmisen energioita jotenkin läpi ja mä niin kuin ammennan niistä hänen reaktioista sitä mun luovuutta. Koska enhän mä voi käsikirjoittaa jotain tilannetta, joka sitten olisi ihan kenelle tahansa soveltuva, koska se on ihmiskontaktista kiinni ja siitä, että miten meidän kemiat toimii sen tyypin kanssa. Ja mitä tilanteessa alkaa tapahtumaan. No just se, niin. Niin se riippuu tosi paljon siitä tilanteesta, mutta mä koen, että mulla on aika hyvä semmoinen spontaani luovuuspuoli, että sit mun sessiot hyvin usein, mä en niinku suunnittele niitä valmiiksi koskaan. Että mä suunnittelen vaan ne raamit ja ne rajat käyn läpi vielä niinku silleen ennen kuin asiakas saapuu. Ja sitten sen perusteella luon jotain. Ja sitten se on aina hauskaa tai kummallista tai pelottavaa tai jännittävää. Riippuu paljon siitä, että mitä mä haluan silloin just tehdä. No miten sitten pornon tekeminen, kun sä lähdet miettimään, että mitä minä seuraavaksi haluaisin tehdä? No siinä mulla on oikeastaan vähän niin kuin 2 lähtökohtaa, koska siis porno on mun päätyö. Mä en sessioi täyspäiväisesti. Mä teen pornoa täyspäiväisesti enemmän. Niin mä teen sitä, mitä mä haluun, ja sitten mä teen sitä, mikä myy. Ne on usein menee aika käsi kädessä, mutta välillä mulla tulee niitä semmoisia ideoita, että ei helvetti, mä haluan tehdä tällaista. Kukaan ei ole toivonut tätä. Et en ole nähnyt kyllä yhtään missään, että kukaan näin tekisi, mutta mä haluan tehdä. Ja sitten se on vähän silleen, että kokeillaan kepillä jäätä. Että mä joko opetan mun tilaajille ja videoiden ostajille uusia juttuja, mistä he saattaa itsekin yllättyä, että he tykkää. Tai sitten se voi olla vähän silleen, että okei, tää ei kyllä ole mun juttu. Mutta se on ihan okei. Mä kokeilen erilaisia juttuja, mutta sitten mä teen paljon videoita, missä mä panen sträppärillä. Että ne on niitä, mitkä sitten maksaa laskut. Joo. Mä tykkään siitä tosi paljon. Niin mä just sanoin, että muistan, että olen kuullut, että se... Juu, mä tykkään siitä tosi paljon, mutta siellä ei samalla tavalla käytetä sitä luovuutta, kun mä olen kuvannut varmaan 350 videoa, missä mä panen sträppärillä. Niin siinä, tiedätkö, alkaa loppuun. Tietty toisinto. Juu, että kun ne elementit ei vaihdu,
niin se aiemmin, kun mä tein pelkästään OnlyFansiin, niin se myös se alusta rajoitti tosi paljon niitä juttuja, mitä mä halusin tai pystyin tehdä. Et nyt kun mä oon siirtynyt sieltä myös muille alustoille, niin sitten siellä saa tehdä erilaisia fetissijuttuja, mitä OF:ssä ei. Joo. Niin se on myös mahdollistanut enemmän. Et nyt mä pystyn näyttämään sitä mun omaa fetisismiä ehkä enemmän ja pystyn näyttämään sitä, että koko ajan enemmän se menee sinne, että millaisia mun sessiot myös on. Et en ole ehkä vielä kuvannut sellaista videoa, mikä kuvastaisi täysin sitä jotenkin tunnelmaa ja sitä ehkä rajuutta ja semmoista. Että kun pornossa se semmoisia, että jos halutaan vaikka, että mä nyt panen sillä sträppärillä ja sen pitää näkyä kameralle, niin mähän en voi tehdä sitä samalla tavalla kuin mä tekisin sen siviilissä, koska siinä pitää olla semmoinen tietty avoimuus, kyllä, niin se pitää näkyä myös. Joo. Niin just senkään takia sitä spontaaniutta ei voi hyödyntää siinä pornossa, koska se on tosi paljon sitä suunnittelua ja semmoista. Onko sun mielestä fetissi ja fantasia eri asia? Onhan se. Miten sä sanottaisit? No siis, mä en nyt tätä ihan määritelmää silleen osaa, mutta eikö se ole silleen, että fetissi on olennainen asia sun seksuaalisuuteen liittyen. Että se voi olla semmoinen, että sua ei ehkä kiihottaisi asia, jos siinä ei ole tätä yhtä juttua. Että se fetissi liittyy tosi vahvasti. Ja fantasiat voi olla semmoisia, että sä et halua koskaan esimerkiksi toteuttaa niitä. Fantasiat voi olla semmoisia enemmänkin niinku tilanteita tai tunteita, eikä niinkään sit niinku mitään fyysistä. Konkreettista tekemistä. Niin, että fantasiointia voi olla paljon erilaista. Että niinku mäkin fantasioin asioista, mitä mä en koskaan haluaisi tehdä. Et se ei niinku liity fetisismiin ehkä mitenkään. Kaikilla meillä on suhde omaan seksuaalisuuteen, mutta miten lähtisi ehkä herättelemään sit semmosia niin kuin uusia ulottuvuuksia siitä omasta seksuaalisuudesta, että missä jos mä vaikka mietin, että en mä tiedä mikä mun kink on. No, sitä on tosi monella tavalla voi lähteä toteuttamaan. Mä veikkaan, että kaikilla meillä, jotka seksuaalisesti on aktiivisia, niin on ollut niitä jotain ensimmäisiä heräämisiä johonkin. No en mä nyt voi muiden puolesta puhua, mutta siis silleen voisin kuvitella, että on jotain asioita, mistä sä oot vaikka tykännyt jossain, mitä sä oot nähnyt, jotain mitä sä oot kokenut, joka menee sinne sen tavallisen muotin ulkopuolelle. Ja joku asia, mitä sä haluaisit tutkiskella enemmän. Se voi olla joku, että ai vitsi mä tykkään, kun mulla on jotain päällä, kun mä harrastan seksiä. Ai vitsi mä tykkään siitä, että tulee tietynlaisia tuoksuja tai makuja tai asioita, mitä mulle tehdään tai asioita, mitä mä teen. Et se on simppeleistä jutuista lähtee niinku ehkä laajentaa. Porno on oikeasti tosi hyvä tapa siihen. Sä voit lukea jotain kirjallisuutta, sä voit niinku ottaa selvää. Siis riippuu vähän, että miten sä tykkäät ammentaa tietoa. Että jos sä oot tosi käytännönläheinen ihminen, niin sitten ehkä sessiossa käyminen voi olla semmoinen asia, että kun session ei aina tarvitse olla sitä semmoista mäiskimistä ja tiedätkö, että mäkin pidän semmoisia niinku tapaamisia asiakkaiden kanssa, missä me oikeasti vaan jutellaan. Että mä niinku herättelen niitä semmoisia pieniä kipinöitä tietyistä jutuista, mitkä saattaa sitten tuoda sille asiakkaalle fiiliksen, että okei, tää voisi olla se, mitä mä haluaisin kokea. Että niinku sen ei aina tarvitse olla semmoista käytännönläheistä toimintaa. Mutta sitten jos sä oot tosi visuaalinen tyyppi ja sä tykkäät, niinku, että ne fantasiat on siellä niinku päässä, niin silloin esim. Porno on tosi hyvä. Että sä tykkäät katsoa asioita ja oppia sitä kautta. Miettii, että okei, tätä on kiva katsoa, mutta olisiko tämä semmoinen asia, mitä olisi kiva myös tehdä. Koska siinä on tosi paljon eroja. Tai silleen, niinku, että niin, erilaiset oppimistavat toimii siihen erilaisille ihmisille. Vähän niin kuin minkä tahansa asian oppimisessa. Niin, just näin. Et jotenkin ehkä semmoista laajempaa spektriä siihen. Ja avoin mieli. Sillä pärjää aika pitkälle. Joo. Ja mulla on ainakin siis niinku parhaimmat kokemukset on tullut sellaisten kumppanien kanssa, joilla ei ole, siis että ne on ollut jotenkin tabuttomia. Niin silloin on myös niinku itsellä turvallinen fiilis, että tavallaan että ihan sama mitä ehdottaa ja joo suostumus ja että, niinku, että keskustellaan asioista. Mutta se, että mä tiedän, että mä en tule tuomituksi. Just näin. Siitä, että mitä mä sanon. Jep. Joo, siis ja häpeä on tosi isossa osassa tosi monen seksuaalisuutta. Mullakin ensimmäiset niin kun
mieltymykset on perustunut myös silleen, että siellä on ollut häpeää, niin se on vaikuttanut tosi paljon siihen, että miten ne on lähtenyt niin kuin muokkautua. Että sitten kun on periaatteessa päässyt siitä häpeästä eroon, että kun tavallaan sitä helposti missä tahansa asiassa ajattelee, että kukaan muu ei varmaan mieti tätä näin. Mä oon varmaan jotenkin ainoa, joka tätä ajattelee, mutta ei. Ihmiset on niin simppeleitä olentoja loppupeleissä, että 100 miljoonalla on sama homma. Että mäkin ajattelin just joskus nuorena, että minkä takia mua kiihottaa mustelmat. Että sehän on tosi outoa. Mutta sitten kun mä rupesin miettimään, että aika monta muutakin, niin sitten se jotenkin normalisoi sitä asiaa mulle. Ja sitten mua ei hävettänyt se enää. Ja sitten mä pystyin alkaa niinku toteuttaa sitä mieltymystä. Joo. Ja tässäkin mä koen, että tietyllä tavalla, kun vaikka selaa eri pornokategorioita, niin sieltä jo saattaa tulla toi kokemus. Kyllä. Että niinku, okei, että jos tästä on niinku olemassa tuhansia videoita. Niin. Ehkä joku muukin saattaa tykätä. Just en ole ainoa. Niin, että periaatteessa pitää vaan niinku avoimen mielen. Totta kai on asioita, mitä ei oikeasti kannata olla missään netissä. Ja niitä olisi. Niinku, et niin kauan kuin se on se sun mieltymys on suostumuksellinen ja sä toteutat sitä ihmisten kanssa, ketkä on myös samalla fiiliksellä, niin ei siinä ole mitään väärää. Tämäpä. Kyllä. Mistä sinua voi seurata ja mistä sinun työstä saa lisää tietoa? Mulla on erinäisiä somekanavia. Evilia Bathory nimellä aika monessa ja sitten Miss Evilia nimellä toisissa. Nettisivuilta löytyy missevilia.com. Sieltä löytyy linkkejä. Tähän alaan hyvin olennainen asia on se, että multa poistuu noita somekanavia aika usein, koska se nyt on ikävä osa tätä. Mä en osaa olla tarpeeksi kiltisti. Niin, mutta sinne mä aina päivitän ne, mistä nykyään löytää. Onko jotain, mitä haluat vielä kertoa tähän loppuun? Mä en malta odottaa, että mä pääsen kuuntelemaan sun muita jaksoja. Ja mun mielestä on ollut tosi kiva. Sä oot kysynyt tosi silleen ihanan laajasti kysymyksiä. Eikä ollut missään vaiheessa semmoinen sirkuspelleolo. Tiedätkö, niin kuin, jos on jotain geneerisempiä kysymyksiä usein ehkä kysytään. Ja sitten halutaan vaan saada jotain klikkiotsikoita seksityöntekijöistä. Niin mulla ei tullut klikkiotsikon tämmöinen aihe. Metsästys. Niin, mulla ei tullut semmoinen olo kertaakaan, niin mä kiitän sua siitä. Ihanaa, koska se on tarkoitus. Se on tosiaankin tarkoitus, koska nyt niin kuin tietoa ja ihmisille mahdollisuuksia. Nimenomaan. Sitähän tää on. Kiitos Evilia. Kiitos. Jee! Ihanaa. Tuli myös hyvä mieli.